Mikä ei ole nukketeatteria? Vain yksi asia on nukketeatterissa varma. En ole niin hullu, että kertoisin, mikä se on. Sillä jos kertoisin, mikä se on, ei jäisi tilaa arvailulle. Ja jos ei ole tilaa arvailulle, niin kaikki on varmaa. Ja jos kaikki on varmaa, niin kyseessä ei ole nukketeatteri, koska nukketeatterissa vain yksi asia on varma. Ja jos kyseessä ei ole nukketeatteri, niin yhtä hyvin voidaan puhua vaikka säästä tai vaaleista, pörssistä, raamatusta, telkkarista tai ties mistä. Paitsi, että nekin ovat kaikki nukketeatteria.